Nonni. Terve vaan, nyt päästään tähän heistiin sitten. Alright, this is it up there. There's a way through the site up to the roof. Alright, when the gas is in the ventilation system, give us the word. Ei tietenkään mennyt aikalla. Vieläkin yli. No niin. I'm about to whip somebody's I ass. told him to fix that goddamn AC. What's going on? Let's go. Let's do this! Tähän jääs. Ihan jääs. Ihan jees. Get 1,000 things every day, pal. Make sure this is one. See you at the river. Go! Keep driving! Hey! Shit! Lester's waiting for us at the lockup. Heist successful tai jotain. I thought you were gonna be stuck under a cop car. There gotta be more dudes waiting around that way. Ei ne hirveän hyvin taas You know what? yhdessä kohdassa saatiin tehtyä. Oh yeah, we did it, baby. Kato Lester. Did it. Fuck. Huh? Oh man. We're back in action. Jep. Kato goldi heti ekalla. Nonni, joo, tällainen video tällä kertaa. Seuraavaksi me vedetään noin 2 tehtävää, mitä kartasta näkyy tällä hetkellä. Siis seuraavassa videossa. Muistakaa lapset olla kiltisti. Ja se on moja!